Thank you, Pekka, for inviting me. Kiitoksia kutsusta tähän tilaisuuteen. Theme that's about history. Ja meidän teemana on historia. When I got to know Spiritism, as I told you before, from my Brazilian wife. Ja kuten kerroin, tutustuin spiritismiin brasilialaisen vaimoni kautta. Started to read Spirit's book. Aloitin sen henkien kirjaa lukemalla. And I went on the codification. Ja tämän jälkeen luin myös muut perusteokset. And I was really surprised at this illuminated work. Ja olin hyvin hämmästynyt tästä valaisevasta teoksesta. But when a European, minä olen eurooppalainen. Allan Kardec in France. Ja Allan Kardec oli eurooppalainen. Why Miksi? don't I know it from before? Miksi en ollut kuullut hänestä koskaan aikaisemmin? I'm European and Spiritism come from Europe. Minä olen eurooppalainen ja spiritismi syntyi Euroopassa. And this Spirit's teaching for me was totally logical. Tämä henkien opetus vaikutti täysin loogiselta. Rational. Hyvin järkeenkäyvältä. And more than all speaking directly to my heart. Ja se jopa puhui suoraan sydämeen. So it was this incredible union of reason and faith. Se on uskomaton yhdistelmä järkeilyä ja uskoa, aivoa ja sydäntä. So, why did it almost disappear from Europe? Sitten miksi se melkein hävisi Euroopasta? That was for me really enigma. I couldn't really understand why it disappeared. So beautiful doctrine that could really help so many of us to live a better life. Oli niin käsittämätöntä, että miksi tällainen niin monia ihmisiä auttava oppi on päässyt häviämään Euroopasta. So I get curious about finding out. Joten tulin hyvin uteliaaksi ja halusin ottaa selvää siitä. What really happened in Europe with Spiritism? Mitä todellisuudessa tapahtui Euroopassa spiritismin kanssa? So I have dived down in different sources. Olen sukeltanut hyvin ja perehtynyt hyvin moniin teoksiin. I will try to give you some clues. Ja pyrin parhaani mukaan antamaan siihen liittyen muutamia tietoja. But I will not pretend to give you all the answers. Mutta ei ole mahdollista antaa täydellisiä vastauksia. First, overview. Ensimmäisenä käydään sisältö läpi. First, a small introduction about the sources, the main sources I have used. Käydään läpi, mistä lähteestä tämä tieto on peräisin. And then we will go centuries back really first, and we will go through the history of Spiritism in Europe and in Brazil. Mennään vuosisatoissa taaksepäin ja käydään läpi, mitä tapahtui Euroopassa, mitä tapahtui Brasiliassa. We start with what I would call a pre-Kardec preparation. Voidaan puhua Kardecia edeltävästä valmistelusta. Of Spiritism in Brazil and Europe. Kuinka sitä valmisteltiin Euroopassa ja Brasiliassa. Then we go on to see what happened with Spiritism after Kardec's disincarnation. Ja sen jälkeen voidaan lähteä käymään läpi sitä, että mitä todellisuudessa tapahtui Kardecin kuoleman jälkeen. What I would call a delicate time of transition from Europe to Brazil. Ja voidaan käydä läpi, että mitä tapahtui, kun
spiritismi lähti juuriltaan ja meni Brasiliaan. It's a really interesting moment. Se oli hyvin mielenkiintoinen hetki meidän historiassa. In Europe, one of the main challenges, I would say, for Spiritism was a meeting with science. Euroopassa ehkä suurin haaste, mikä spiritismillä oli sen kohtaaminen tieteen kanssa. And we will look a little bit into that. Me voidaan käydä läpi sitä. I'm from Norway, and Spiritism had really a great time in Norway for some decades. Ja muutamia vuosikymmeniä myös Norjassa spiritismi oli hyvin vahvasti esillä. And you have a short look at that, what happened in Norway. Me käydään läpi myös sitä hyvin pikaisesti. And then we will see look to Brazil, the land of the gospel, the heart of the world. Ja sen jälkeen me lähdetään katsomaan Brasiliaa evankeliumin sydämenä. Pekka surprised me 6 days ago, telling me that this lecture will be translated. Ja minä annoin Larsille yllätyksen 6 päivää sitten, että tästä tuleekin käännetty esitelmä. That's excellent, but it means I will probably not get through all I prepared. Se on hyvä, että se käännetään, mutta se tarkoittaa sitä, että ei ole mahdollista käydä läpi kaikkea hänen valmistelemansa aineesta. But if time, we will take a look at the current context, the actual context, the soil in Europe today. Ja voidaan nyt tällä hetkellä kääntyä katsomaan, että minkälainen perusta, maaperä meillä on Euroopassa. Important contact points between Spiritism and what we can call modern man in Europe. Me voidaan käydä läpi, mitä yhteyksiä on spiritismillä ja modernilla nykyajan ihmisellä Euroopassa. Now that Brazilians bring Spiritism back to us Europeans, what is possible challenges, possible issues we should have attention to? Ja nyt kun Brasiliasta spiritismi on siirtymässä takaisin Eurooppaan, mitä tärkeitä seikkoja meidän ottaa huomioon tässä? As a doctor, there is many contact points with Spiritism and my work really. And science and medicine now, as we heard Charles mention, is taking up some of these contact points. Ja kuten Charles toi esille, lääketieteen puolesta ollaan tuomassa esille tiettyjä yhteneviä näkökohtia spiritismin ja tieteen puolesta. And one really important contact point in science. Ja eräs hyvin tärkeä yhteyskohta tieteissä. It's one of the biggest unsolved question in science today. Ja se on eräs suurin ratkaisematon kysymys tieteissä tänä päivänä. What is consciousness? On se, että mitä meidän tietoisuutemme oikein on. I will mention this manifesto for postmaterial science that was published last year. Ja tässä tuli jo esille materialismin jälkeisen tieteen manifesti. So that was our view. I'm sorry that I prepared too much for you, but I hope we will have another opportunity to maybe take up these issues here. Meillä on paljon asioita, mitä voitaisiin käsitellä. Käydään ainakin osa niistä läpi. Ja toivottavasti jatkossa tulee olemaan mahdollisuus käydä sitä syvemmin. All right. Let's go to the sources. This is one of the main sources I've used. Tässä on eräs tärkeimmistä lähteitä, mitä olen käyttänyt. It's history told from spiritual perspective. Se on historia, joka kerrotaan henkisestä näkökulmasta. It's a book written by the really famous medium Chico Xavier. Sen on kirjoittanut kuuluisa medio Francisco Cândido Xavier. And in Portuguese called Brazil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho. In English, translated as best as I could, Brazil, the heart of the world, homeland of the gospel. Ja tämän kirjan nimi on suomeksi käännettynä Brasilia, maailman sydän,
evankeliumin kotimaa. It was published in 1938. Julkaistiin 1938. And it's a spirit communication from Spirit Humberto de Campos. Ja sen antoi meille Umberto de Camposin henki, Lived between 1886 and 1934. joka eli 1886-1934. Humberto de Campos is a famous personality in Brazil. Hän on hyvin merkittävä henkilö Brasilian historiassa. He was a writer and politician. Hän oli kirjailija ja runoilija. And you can look at this years here. He disincarnated in 34, and he communicated this really great counting of history in Brazil 4 years after. Ja tämä kuuluisa kirjailija ja poliitikko, hän itse asiassa kommunikoi Francisco Cândido Xavierin kautta 4 vuotta kuolemansa jälkeen. He tells the story of Brazil from before the colonization. Se kertoo Brasiliasta ennen kolonisaatiota. But the Portuguese from Cabral discovered Brazil in 1500. Kertoo kuinka 1500-luvulla Pedro Cabral löysi Brasilian. Until the Spiritism was firmly installed in Brazil by the end of the 19th. Se kertoo myös siitä, kuinka 1800-luvulla spiritismi saapui Brasiliaan. And it was a highly evolved spirit, Ismael. Ja siellä oli hyvin korkealle kehittynyt henki Ismael, With man spiritual helpers. joka on Brasilian henkinen opas, henkinen johdattaja, That supervises the evolution of Brazil. joka valvoo tälläkin hetkellä Brasilian kehitystä. And this highly evolved spirit Ismael, he receives directions and instructions directly from Christ. Ja Ismael, tämä Brasilia ohjaava henki, sai ohjeistukset toiminnalle suoraan Jeesukselta. And really the core of this book is that Brazil, Ja tämän teoksen ydin on se, että Brasilia, called the land of the cross, jota kutsutaan ristin maaksi, is choosing to have a key role in the spiritual evolution of this planet. tulee olla omaamaan hyvin tärkeän roolin tämän planeetan henkisessä kehityksessä. And disseminating the light and truth of the spiritist doctrine. Ja se tapahtuu spiritismin tuoman valon ja opetuksen leviämisen kautta. Reviving the real meaning of Christ's message and mission. Nostattaen uudelleen eloon Jeesuksen opetukset ja hänen tehtävänsä. I searched a lot on internet to find an English translation. Yritin kovasti löytää englanninkielistä käännöstä. I couldn't find. Ei semmoista löytynyt. So probably there isn't any translation. Maybe anyone can tell me. Me emme tiedä sitä, että onko se käännetäänkö sitä tällä hetkellä ilmeisesti. Käännöstyö ei ole vielä alkanut englannin kielellä. Not yet. So unfortunately this is not accessible to not Portuguese speaking. Valitettavasti se ei ole tällä hetkellä saatavilla olevaa tietoa muille kuin portugalin kieltä osaaville. But at least I will give you some highlights that I tried as best as I could. Mutta tulemme kuitenkin antamaan muutamia välähdyksiä tästä teoksesta tämän luennon aikana. To translate to English. Ja käännöksen aikana. The other sources I've used. Muita tässä luennossa käytettäviä lähteitä ovat is I think really important work. Se on hyvin tärkeä työ. That's the history told from the academic perspective. Joka on kerrottu akateemisesta näkökulmasta. That can give us and shed light on what happened to Spiritism in France and Europe. Se kertoo siitä, mitä tapahtui spiritismille Ranskassa ja Euroopassa. And this is 3 key monographs
Ja nämä 3 teosta ovat siinä hyvin olennaisessa osassa. Written by professor in history. Jotka ovat historian professorin kirjoittamia. First one here is called Secular Spirituality. Ensimmäisenä kirjana on Secular Spirituality. Called The Story About Reincarnation and Spiritism in 19th Century France. Joka kertoo jälleen syntymästä ja spiritismistä 1800-luvun Ranskassa. It's written by Lynn Sharp, professor of history at Whitman College in US, the West Coast. Ja sen on kirjoittanut amerikkalainen historian tohtori. Second is by professor of history at Iowa University. Seuraavan teoksen on kirjoittanut Iowan yliopiston historian professori called John Vaughan Monroe. John Vaughan Monroe nimeltään. Called his book Laboratories of Faith. Ja kirjan nimi on Laboratories of Faith, uskon laboratoriot. Mesmerism, Spiritism and Occultism in modern France. Ja se tuo esille mesmerismin, spiritismin ja okkultismin nykyajan Ranskassa. Third one is from Sophie Lachapelle. Kolmannen on kirjoittanut Sophie Lachapelle, professor of history at the University of Guelph in Canada. Ja hän on historian professori Kanadan yliopistosta. She called her book Investigating the Supernatural. Ja teoksen nimi oli Investigating the Supernatural, yliluonnollista tutkimassa. From Spiritism and Occultism to Psychical Research and Metapsychics in France, 1853 to 1931. Se kertoo spiritismista ja okkultismista psyykkiseen tutkimukseen ja metapsykiikkaan Ranskassa. So this is example of academic work on history of France in 19th century. Nämä on esimerkki akateemisista historian tutkielmista Ranskasta. The historical context in 19th century France kertoo historian tapahtumissa 1800-luvulla, where Kardec lived, worked and codified Spiritism. Ja me puhutaan siitä maaperästä, missä Kardec eli ja koonsi spiritismin tiedon. I think this is not very well known among spiritists. Ehkä nämä teokset eivät ole kovin tunnettuja spiritistin keskuudessa. And it's looking at spiritism from the outside. Se on vähän niin kuin katsoisi spiritismia ulkopuolelta. But it's valuable to understand even better how Kardec worked many terms in the spiritist literature. Mutta on hyvin tärkeää nähdä, kuinka Kardec työskenteli luodessaan tätä kirjallisuutta. And our team today, why did Spiritism had so much difficulties after some decades in Europe? Ja se ehkä auttaa ymmärtämään, miksi tämän tiedon tuleminen on nykypäivänä niin vaikea. Okay, so let's go. Okei, voimme mennä eteenpäin. We will jump between the two continents. Me hypätään täältä toiselle mantereelle. So I hope you will not get dizzy. Toivottavasti ketään ei väsytä. Let's start before the discovery of the New World. Ja löydetään uusi maailma. And the heart of the world, this book, joka on maailman sydän tämän kirjan mukaan, is opening. Ja se avautuu meille. Counting that Jesus, with his caravan of enlightened spirits, that Jesus, with his caravan of enlightened spirits, se kertoo Jeesuksesta ja kuinka tämmöinen karavaani hyvin korkealle kehittyneitä henkiä, headed by the dedicated Ismael, he visited the earth in the last part of the 14th century. Kuinka Jeesus näiden korkealle kehittyneiden henkien kanssa vierailivat maan päällä 1400-luvun loppupuolella. And this is from the text. Ja tämä on
lainaustekstistä. The shadows or the Middle Ages confused the lections of the gospel. Keskiajan varjot sekoittivat ja sekaannuttivat evankeliumin opetuksia. Tainting with blood every flag in the Christian world. Ja ne tahrasivat verellä kaikki liput kristitystä maailmasta. And Jesus said, ja Jeesus sanoi, my heart fills with deep and bitter sorrow. Sydämeni tuntee syvää ja katkeraa sulua. Seeing the lack of understanding by men in what refers to the lections of my gospel. Kun minä näen, kuinka vähän ihmiset ymmärtävät minun opetuksiani, jotka on kirjoitettu evankeliumiin. In every place there is fratricidal fighting. Joka puolella teillä on riipaisevaa taistelua. Like a squid with infinite tentacles. Ne ovat loputtomia ongelmia. Destroying every hope. Joka tuhoaa kaiken toivon. I recommend them to love each other. Suosittelen rukoilemaan toistemme puolesta. As brothers, and I see them in impetuous movements. Can you repeat this? And I see them in impetuous movements. Ja minä näin heidät tekevän hyvin hämmentyneitä liikkeitä. Annihilating one another like waved canes. Ja heidän riistävän henkiään toisiltaan kuin pedot. So Jesus was really sad about the situation with gospel in the old continent. Joten Jeesus oli siihen aikaan keskiajan jälkeen hyvin surullinen siitä, mitä evankeliumille oli tehty vanhalla mantereella. Humberto de Campos continues. Humberto de Campos jatkaa. How Brazil is chosen and prepared for its spiritual mission in the world. Brasil on valmisteltu sen tehtävään, sen henkiseen tehtävään maailmassa. The divine caravan went on to hitherto ignored continents. Joten tämä karavaani meni tälle mantereelle, jota siihen mennessä ei ollut tunnettu. Then Jesus exclaims, ja sitten Jeesus sanoi, to this marvelous and blessed land, the tämä tree of my gospel of piety and love. Tälle mahtavalle ja siunatulle maalle, tähän puuhun, tähän armollisuuden ja rakkauden puuhun tullaan perustamaan, will be transplanted. Tullaan perustamaan evankeliumia. In its giving and fertile soil, every people of the earth will learn the law of universal brotherhood. Ja se tulee antamaan hedelmällisen perustan jokaiselle ihmiselle maailmassa, jotta ne voi oppia yleismaailmallisen veljeyden lain. Sorry, Pekka, I made this a little bit difficult for you, but... No, we will do well. Sano, että voi minua parkkaamasta, kyllä me pärjätään. And listen to the sequence. Ja jatkamme. We will utilize the simple elements of goodness. Tulemme käyttämään yksinkertaisia hyvyyden elementtejä. The fraternal heart of the inhabitants of this new world. Tämän uuden maailman veljellisiä sydämiä. And later, I will order reincarnation of many spirits already purified in the sentiments of humility and gentleness. Ja myöhemmin tänne tulee jälleen syntymään monia puhdistuneita henkiä, joilla on, which was the last word? Gentleness or kindness. Joilla on vaatimattomuutta, nöyryyttä ja hyvän tahtoisuutta. In the oppressed and suffering races of the African regions. Painostetut ja kärsivät Afrikan kansat. To form the pedestal of solidarity of the fraternal people. Tulevat luomaan
perustan solidaarisuudelle ja veljellisyydelle, that will flourish here in the future, joka tulee kasvamaan tulevaisuudessa. with the aim of exalting my gospel Ja sen tarkoituksena on evankeliumin in the glorious centuries to come. kasvattaminen ja kunnian tuominen tuleville vuosisadoille. Here, Helil, below the merciful light of the stars of the cross. Excuse me. Ja rakkauden joskus tämä ei ole helppoa. Can you repeat please? Okay. You just talk. I don't want to read. You just talk. Okay. Yeah. But please repeat. Here, Helil. Helil is the name of one of the central spirits, and he incarnated in Portugal as Sekä sanoa, eli täällä Helil, below the merciful light, armollisen valon alla, of the stars of the cross, ristin tähtien alla, will be localized the heart of the world. tulee sijaitsemaan maailman sydän. Is there behind the cross? You see? Ja For everyone has been on the southern hemisphere. Ja ne, jotka ovat käyneet eteläisellä maailman pallonpuoliskolla, The southern cross in the sky is illuminating us. It's really beautiful. voidaan nähdä eteläiseltä maailman pallonpuoliskolta, kuinka tämä etelän tähti on hyvin valoisa, hyvin voimakas, hyvin loistava tähti. So Humberto de Campos is emphasizing the brotherhood. Joten Humberto de Campos nostattaa esiin veljeyttä Between three human races. kolmen eri ihmisrodun välillä, That is Indians and Africans and Europeans. johon kuuluvat intiaanit, Afrikasta tulleet ja eurooppalaiset. Then Brazil is one. Ja siitä muodostui nykypäivän Brasilia. And that's a really important point in Brazil's spiritual role, I think. Ja tämä on hyvin tärkeä seikka Brasilian spiritistisessä kasvussa. I have done some thinking these last months when Europe is now invaded by refugees. Ja tämä on nostattanut uusia ajatuksia nykypäivän tilanteessa, kun Eurooppaan tulee paljon eri puolilta pakolaisia. In the decades that comes, Europe will get more and more Ja tulevina mixed. vuosikymmeninä tämä eri kansojen sekoittuminen tulee tapahtumaan yhä enemmän ja enemmän. And I think that is a path for spiritual evolution in Ja Europe. uskomme, että se on osa meidän henkistä kasvua. Now let's go to the other continent. Ja nyt palataan takaisin omalle vanhalle maaperälle. And we will look at the pre-Cadec preparation in France Me käydään läpi, kuinka Karrikin aikaa valmistettiin Ranskassa. in the first half of the 19th century. Ensimmäisellä 1800-luvun puoliskolla. An important movement was the called Romantic Socialism. Ja yksi tärkeä liike siellä oli tämmöinen romanttinen sosialismi. And reincarnation was a central tenet among the Romantic Socialists in the first half of the 19th century in France. Ja can you say reincarnation of? It's a central tenet, a central Center point. Thank you. Ja jälleen syntyi tästä tämän romanttisen sosialismin jälleen syntymä.
And the setting was rebuilding and regeneration of the world and France in particular. Excuse me? The setting, historical setting of romantic socialism. Ja silloin tapahtui tämmöinen historiallinen asettautuminen tälle romanttiselle sosialismille. Rebuilding and regenerating the world. Joka uudelleen rakensi ja uudelleen järjesteli maailmaa. And especially France. Ja etenkin Ranskaa. Shattered by revolution, empire and war. Ja se päättyi vallankumoukseen ja sotaan. The group Saint-Simonins was active from the 1820s. Ja Saint-Simons, joka oli 1820-luvulta. I have listed some central personalities of this movement. Ja tuodaan esiin muutamia tämän liikkeen keskeisiä hahmoja. Pierre Simon Ballanche. Pierre Simon Ballanche. Pierre Leroux. Pierre Leroux. Jean Reynaud. Jean Reynaud. Charles Fourier. Charles Fourier. And Charles, sorry, pronouncement. Excuses the bad French pronunciation, okay? It was about individual and social reform. Tämä oli uudistusvaihe, joka tapahtui yksilöllisesti ja siinä yhteiskunnassa. Key point was progress. Ja se tarkoitti kehitystä. Moral and social justice. Se johdatti moraaliseen ja yhteiskunnalliseen oikeudenmukaisuuteen. The term that was used for reincarnation. Excuse me? The term that was used for reincarnation. Ja termi, mitä käytettiin jälleen syntymästä. At that time was metempsychosis. Siihen aikaan puhuttiin metempsykoosista. In Spirit's book you will see Kardec explains this term. Ja Kardec henkien kirjassa kertoo siitä, mistä oli kysymys. These French were influenced by Eastern philosophy. Ja nämä ranskalaiset olivat hyvin paljon saaneet vaikutteita Itämaan filosofioista. A time called Orientalism. Tai orientalismista. They were rejecting the traditional Catholicism. He eivät hyväksyneet perinteistä katolista ajattelutapaa. Especially Jean Reynaud was emphasizing the survival of the individual soul. Ja etenkin Jean Reynaud, hän korosti tämmöisen yksilöllisen sielun elämän jatkumista. And the soul, according to Reynaud, ja sielu tämän Reynaudin mukaan progresses through numerous reincarnations. Jatkaa kehitystään lukuisten jälleensyntyvien kautta. In this and other planets. Tässä meidän planeetallamme sekä muilla planeetoilla. Reynaud also emphasized the role of reincarnation in the old Gallic religion. Ja sieltä tuli myöskin voimistui jälleen syntymä vanhoille gallialaisille uskonnoille. That's Christian religious context in France. Joka oli kristinuskoa edeltäviä uskontoja Ranskassa. That breed priests and priestess. Can you repeat, please? Druids. Jossa druidit. Priests and priestesses. Jossa papit ja papittaret believed in reincarnation. Uskoivat jälleen syntymään. Another important point to understand the context of Kardec. Toinen tärkeä seikka Kardecin selittämien asioiden ymmärtämiseksi is mesmerism. On mesmerism. And the terms or the concepts of magnetism and universal fluid. Ja se sisältää käsitteen magnetismista ja yleismaailmallisesta fluidista.
It was a German doctor called Franz Anton Mesmer. Kyseessä oli ranskalainen tohtori nimeltään Franz Anton Mesmer, that arrived in Paris in 1778. joka saapui Ranskaan 1778. And he was really active among especially the aristocrats. Ja hän oli hyvin aktiivinen toiminnassaan aristokraattien keskuudessa. In the pre-revolution France. Siihen sitä suurta vallankumousta edeltävänä aikana. In 1789, 1789 the revolution exploded in Paris and in France. Vallankumous nousi esiin tai räjähti Ranskassa ja Pariisissa. And Franz Anton Mesmer had to leave. Ja siihen aikaan Franz Anton Mesmerin piti lähteä. As many of his aristocratic followers and patients. Ja hänelle jäi aristokraatteja, asiakkaita ja potilaita. Mesmer introduced this concept of animal magnetism. Ja Mesmer toi esille animaalisen magnetismin An universal fluid ja yleismaailmallisen fluidin as an invisible force present in the whole cosmos and in our own body. joka käytännössä on meille näkymätöntä voimaa, joka täyttää koko yleismaailman, koko maailmankaikkeuden ja on jopa meidän sisässämme. The treatment modality that Mesmer used, Ja sitä hoitomuotoa, mitä Mesmer käytti, is the magnetic passes. hän puhui magneettisista energiasiirroista. Here you see this magnetic pass Ja tuossa nähdään esimerkki näistä magneettisista energiasiirroista in art from the late 18th century. 1700-luvun loppupuolella. Mesmer himself left France, Mesmer itse lähti Ranskasta, but he left a legacy. mutta hän jätti jälkeensä ihmisiä. And sometimes, some years after the revolution, Ja nämä hänen seuraajansa muutamia vuosia vallankumouksen jälkeen there was the resurgence of a specific French mesmerism. ja siellä siihen aikaan oli vielä ihmisiä, joilla tunsivat vetoa ja näkivät tärkeäksi tämän mesmerismin. The important point in French mesmerism Ja tärkeä asia tässä mesmerismissä is this relation between the healer or the doctor, on suhde, joka on tätä hoitoa tekevän ihmisen, called the magnétiseur, jota hän kutsui magnetisoijaksi, and the patient, ja potilaan välillä, called the somnambule. jota hän kutsui somnambulistiksi. And that relation between magnétiseur and somnambule Ja sitten tämä suhde, mikä oli tämä magnetisoijan ja somnambulistin kanssa, for Spiritism became a template siitä tuli yksi osa spiritismia. for the orienter and the medium. Jota voidaan verrata ohjeistajaan ja medium. What is really somnambulism? Ja itse asiassa mitä tämä somnambulismi on? In mesmerism is the trance state, Ja Mesmer mainitsee somnambulismista, että se on transsitila, induced by the magnetic passes and the healing of the magnetiseur. ja siihen transsitilaan johdatetaan tämän magnetisoijan toiminnan kautta. Patients could enter a state of altered and sometimes lucid consciousness. Ja nämä potilaat, heidän tietoisuutensa tila muuttui, ja joissakin tapauksissa olivat hyvin semmoisia valaistuneina siinä tietoisuuden tilassa. The magnetiseur could pose questions.
Ja tämä magnetisoija esitti kysymyksiä. And the somnambule answered in her altered state of consciousness. Ja tämä potilas tässä muuntuneessa tietoisuuden tilassaan antoi vastauksia. And according to this mesmerist, ja mesmerismin mukaan the somnambule's soul, tämän somnambulismin oma sielu, in the lucid state, hyvin valaistuneessa tilassa, could detach from their bodies and see and communicate with spirits. Pystyi keskustelemaan muiden henkien kanssa. Be clairvoyant, etc. Clairvoyant. Ja hän pystyi näkemään asioita tuonpuoleisesti. Mesmerism had really different kind of directions or currents. Ja mesmeristä lähti kehittymään erisuuntaisia virtauksia. Some wouldn't hear about spirits and immaterial world. Oli ihmisiä tämän mesmerismin keskuudessa, jotka eivät halunneet keskittyä henkiin ja puhua hengistä ja ei-materiaalisesta maailmasta. And looked at mesmerism only as a treatment modality. Ja he käsittivät mesmerismin ainoastaan hoitomuotona potilaiden parantamiseen. Other mesmerists saw their technique as a spiritual technique. Toiset mesmerismiin perehtyneistä näkivät siinä tavan lähteä etenemään henkisissä asioissa. That was called spiritualist mesmerism. Ja sitä lähdettiin kutsumaan spiritualistiseksi mesmerismiksi. And that really served as the point of departure. Ja se oli itse asiassa lähtökohta for Kardec and Spiritism in the 1850s. Kardecin koontamalle spiritismille 1800-luvulla. Okay. Now we jump back to Brazil. Ja nyt palaamme takaisin Brasiliaan. In Brazil there was also a preparation before Spiritism arrived. Myös Brasiliassa oli valmisteluvaiheita ennen spiritismin sinne saapumista. And homeopathy was important. Ja homeopatia oli siinä hyvin tärkeässä osassa. That was established in Brazil already early in the 19th century. Se on lähtöisin 1800-luvun alkupuolelta Brasiliassa. Two important personalities here is Bento Muda and Vicente Martins. Ja kaksi tärkeää henkilöä siinä oli Bento Muda ja Vicente Martins. They were not only homeopathic doctors. He eivät olleet ainoita homeopaattisia lääkäreitä. But focused on charity. Mutta he keskittyivät hyväntekeväisyystyöhön. Helping the poor. He auttoivat köyhiä ihmisiä. And giving medical treatment for free. Ja he antoivat lääketieteellistä apua ilmaiseksi. They brought with them the key components and notions from mesmerism. He toivat mukanaan perustiedot mesmerismistä. And Samuel Hahnemann, the founder of homeopathy. Ja sitten Hahnemann loi tämän perustavan työn homeopatialle. Including magnetic passes. Johon kuului muun muassa magneettiset energiasignat. And energized water. Ja energisoitu vesi. It was the homeopathic doctors that was among the first to bring Spiritism to Brazil. Ja hän oli homeopatiaan erikoistuneiden lääkäreiden keskuudessa ensimmäinen, joka toi spiritismin Brasiliaan. Already in Kardec's lifetime, in the 60s, 1860s. Ja se tapahtui itse asiassa jo Kardecin elinaikana 1860-luvulla. And I will give you one more sight from Heart of the World from Chico Xavier. Ja tarkistetaan vielä lähemmin maailman sydäntä Chico Xavierin kirjoittamaan. The great preparatory movement of Spiritism in the whole world. Ja suuri valmisteleva liike spiritismille ja koko maailmalle had in Brazil its repercussions, which is natural. Sillä oli heijastuksia Brasiliaan ja se oli ihan luonnollista. Around 1840,
from the influx of the phalanges of Ismail. 1840-luvulla, jolloin Ismailin, voidaan sanoa, joukot saapuivat sinne. 2 humanitarian doctors arrived in Brazil. Ja silloin 2 humanitaarista työtä tekevää lääkäriä saapuivat Brasiliaan. They were Bento Moura and Vincent Martins. Ja ne olivat Bento Moura and Vincent Martins, who made of homeopathic medicine a true apostolate. Jotka tekivät todellisen apostolaatin homeopaattisessa lääketieteessä. Long before the Kardecian codification, kauan ennen Kardekin koonnoksen saapumista, both knew of mediunic trances and the elevated reach of the application of spiritual magnetism. He molemmat tiesivät, mitä oli mediokykyä harjoittava transsi ja and elevated reach of application of the. Ja he käyttivät myöskin tätä magnetismia ihmisten hoidossa. It was them, the homeopathic doctors. Ne olivat nämä homeopatian lääkärit, that initiated here the magnetic passes as an immediate resource of healing. Jotka aloittivat magneettisten energiasiirtojen käyttämisen välittömänä parantamisen menetelmänä. Okay. We jump back to France and Europe. Sitten mennään takaisin Eurooppaan ja Ranskaan. And as for sure many of you have heard about, ja monet varmaan teistä on jo kuullut, the big hit of the tablestonants. Kuinka suuri hitti itse asiassa nämä pyörivät pöydät olivat siihen aikaan. The turning tables. Tämä pyörivien pöytien ilmiö. Arrived in France in the spring of 1853. Joka saapui Ranskaan vuonna 1253 keväällä. The source of that was the American spiritualism. The source of this movement, of this hit of the tabletonants. Ja alkuperä tälle pyörivien pöytien ilmiölle, se oli Amerikan spiritualismissa. And it was the Fox sisters. Ja monet ovat kuulleet näistä Foxin sisaruksista. Hydesville outside New York. Joka on Hydesvillestä New Yorkin läheltä. It is regarded as the start of the spiritualist movement. Ja siitä alkoi tämä spiritualistinen liike. In 1848. 1848. And this American spiritualist influence flushed over Europe. Ja tämä amerikkalainen spiritualistinen liike saapui Eurooppaan. This new phenomenon of the turning and talking tables. Ja se toi mukanaan tämä pöydät, jotka liikkuivat ja kommunikoivat. That we could communicate with the invisible world. Ja se antoi mahdollisuuden kommunikoida näkymättömän maailman kanssa, kommunikoida henkien kanssa. In Paris from April 1853, Pariisissa 1853, this gained enormous public attention. Se sai hyvin suuren yleisön huomion puolelle. Became a big hit. Siitä tuli suuri hitti. And really a popular social game for at least some months. Ja tietyille ihmisille se oli tämmöinen ajanviete, missä kokoonnuttiin yhteen viettämään aikaa. But some went further. Mutta jotkut menivät pitemmälle siinä. Than regarding this only as a social game. Sen sijaan, että se olisi ollut heille vain tämmöinen toisten tapaamisviihdyke. And started to experiment more seriously. He lähtivät tekemään hyvin vakavia tutkimuksia. There was big press coverage. Ja sen heidän päällään oli suuria paineita. And the popular press was really enthusiastic in the beginning. Ja paikallinen media julkaisi näitä asioita hyvin innostuneesti alussa. While the science
Scientists were skeptics. Mutta tiede ja skeptikot The Catholic Church said it was the devil's work. ja tieteen puolesta sitä epäiltiin ja kirkon puolesta sitä pidettiin pirun juolina. The spiritualists, mesmerists say, okay, this is something. Mutta ne ihmiset, jotka olivat perehtyneet spiritualistiseen mesmerismiin, ajattelivat, että hei, tässähän on jotain mielenkiintoista. And came up with the spirit hypothesis. Ja he toivat esiin tämän henkisen hypoteesin. Meaning that there was souls on the other side, of the immaterial side. Joka nostatti esiin sen ajattelun, että tämän taustalla voi olla jo edesmenneiden ihmisten sielujen vaikutus. That were creating this strange phenomenon. Ja se oli ollut aiheuttamassa tätä hyvin poikkeuksellista ilmiötä. I included a caricature from the press of the time. Ja tässä näkyy pilakuva sen ajan lehdestä. Saying, an experiment that has succeeded too well. Että tässä on eräs kokeellinen istunto, joka on onnistunut aivan liiankin hyvin. Stop, I say. You see, there is no means of stopping this table. Ja sitten sanoin, että lopettakaa. Minä sanoin, te voitte nähdä, että teillä ei ole mitään keinoa lopettaa tätä pöytää liikkumasta. It has gone to the devil. Se on mennyt paholaiselle. So that was some of the reactions of that day. Siihen aikaan näihin asioihin reagoitiin tällä tavoin. Our dear doctrine is born in France in the last part of the 1850s and in the 60s. Ja tämä meidän oppimme, mihin me olemme perehtyneet, se on syntynyt 1850-1860-luvulla. By this great worker, Allan Kardec. Allan Kardecin hyvin suuren elämäntyöntekijän kautta. His original name, Hippolyte Léon Denisard Riva. Hänen alkuperäinen nimensä oli Hippolyte Denisard Rivail. He became the great codifier of the Spiritist teachings. Ja hänestä tuli suuri spiritismin koontaja. And he published the 5 fundamental books of the codification. Ja hän julkaisi nämä 5 perustavaa teosta, jotka tuovat esiin spiritismin koontaman tiedon. In some really compressed years of the time. Se on hyvin tiivistettyä tietoa. Incredible work. Se on aivan uskomaton työ ja saavutus muutaman vuoden sisällä. Kardec, he was familiar with both mesmerism and romantic socialism. Kardec tunsi hyvin mesmerismin ja tämän romanttisen sosialismin. He was skeptic in the beginning. Hän oli aluksi hyvin skeptinen, but soon became convinced of the spirit hypothesis. Mutta hän kuitenkin päätti lähteä tutkimaan näitä selittämättömiä ilmiöitä. He was among these more serious investigators of the phenomenon. Ja hän oli niiden kaikista vakavamielisimpien asiantutkijoiden keskuudessa. Key role of the mediums was very important for Kardec. Excuse me? The key role of the mediums. Yes. Medioiden avainasema was very central to Kardec. Oli hyvin keskeinen Kardecin työssä. And in 1858 it was founded the Société Parisienne des Études Spirites. 1858 perustettiin yhdistys, joka lähti tutkimaan näitä asioita systemaattisesti. Already from January 1858 they reviewed Spirits. Ja tammikuussa he julkaisivat Revue Spirit-lehden. During the 1860s, thousands of spiritist groups arose throughout France. Ja sitten tuhansia spiritistisiä ryhmiä nousi esiin ympäri Ranskaa. Following the guidelines and principles of Kardec's codification. Ja he seurasivat toiminnassaan Kardecin koontamissa tiedoissa esiin tuotuja ohjeita ja periaatteita. So Spiritism as a movement gained a lot of public attention.
Joten spiritistinen liike sai siihen aikaan hyvin paljon julkista huomiota. And adherence from people from all over the social range. Ja se ylsi ympäri maailmaa kaikkiin yhteiskuntaluokkiin. Then, suddenly, sitten yhtäkkiä in 1869, 1869 Karek suddenly disincarnated. Karek kuoli. And that what I mentioned a really delicate moment. Ja se itse asiassa oli hyvin herkkä hetki. And we take one more clip from Heart of the Word. Ja me tarkastellaan maailman sydäntä uudestaan. The disappearance of the master. Meidän opettajamme pois lähteminen leaves the general field of the doctrines organization some disoriented. Jätti kentän tämän opin organisointiin tietyllä tavalla ohjaamattomaksi. In Paris, as in the big mundane centers, they tried without success to substitute his authority. Pariisissa ja suurissa maailman keskuksissa he yrittivät, mutta onnistumatta korvata hänen auktoriteettinsa. The phalanx of Ismail were vigilant. Mutta siihen aikaan Ismailin seuraavat henget olivat hyvin valppaina. And what happened? Ja mitä tapahtui? Spiritism come to Brazil. Siihen aikaan spiritismi with the fundament of God, Christ and charity. Siihen aikaan spiritismi lähti syntymään Brasiliaan ja sen perustana oli Jumala, Kristus ja hyväntekeväisyys. Already in 1853 Rio de Janeiro. Jo 1850 Rio de Janeirossa. This big hit of the tablestone nuns also arrived there. Tarina pyörivistä pöydistä saapui myös sinne. And they were created study groups. Ja siellä syntyi tämmöisiä opiskeluryhmiä. That experimented in Rio de Janeiro, Salvador, already in the 1850s and 60s. Ja Riossa ja Salvadorissa ne olivat jo silloin 1850-luvulla olemassa. This is interesting. All the same year as the disincarnation of Karek in 1869. Ja, excuse me? The same year as the disincarnation of Karek. Yes. Disincarnation of Karek. Ja samana vuonna kun Karek kuoli 1869. In 1869. There were published the first spiritist journal in Brazil. Siihen aikaan julkaistiin ensimmäinen spiritistinen lehti Brasiliassa, called O Eco do Além Túmulo, joka nimenä oli Kaikuja tuonpuoleisesta, O Echo from Beyond the Grave, tai Kaikuja haudan tuolta puolelta. Some years after, muutamia vuosia myöhemmin, in 1873, the Grupo Confucio 1873 ryhmä Confucius started. aloitti siihen aikaan. Central persons called Bittencourt Sampaio. Ja sen keskeisenä hahmona oli Bittencourt Sampaio, Sergera Dias, Antonio da Silva Neto, Joaquim Carlos Travassos, Casimir Leitão and many others. ja monet muut. Some years after, the Society of Spiritist Studies God, Christ and Charity. Ja muutamia myöhemmin tämmöinen spiritistinen yhteisö nimeltään Jumala, Jeesus ja hyväntekeväisyys. From 1880, the Grupo Ismail. Ja 1880 aloitti toimintansa ryhmä Ismail. That was joined by Becerra de Menezes. Johon liittyi Becerra de Menezes. Some years later. Muutamia vuosia myöhemmin. In 1883, the Spiritist Journal Reformador was starting to be published. 1883 vuodesta lähtien spiritistinen lehti Uudistaja alkoi ilmestyä. By Augusto Elias da Silva. Ja sen
Perustajana oli Augusto Elias da Silva. And finally in 1884, Jo vuonna 1884 the Federação Espírita Brasileira, Brasilian kansallinen spiritistinen järjestö, that's the Brazilian Spiritist Federation, was founded. perustettiin siihen aikaan. And I think this is this delicate time of transition. Ja me voidaan puhua, että tämä oli hyvin herkästä tai tärkeästä muunnoksen ajasta kyse. And I will cite Humberto de Campos again. Ja me tullaan lainaamaan Humberto de Camposta uudestaan. That really gives us this illumination of what happened Ja se todellakin valaisee meitä siitä, että mitä silloin tapahtui from the spiritual side. henkisellä puolella. One of the emissaries of Ismail, Eräs Ismailin lähettiläistä, who disposed on minor elements in the area of mediunic affinity, jolla oli suurimmat osaset, osaset mediaalisessa kiintymyksessään häneen, to communicate in the particular groups organized in the city. Se alkoi kommunikoida erilaisille ryhmille, jotka alkoivat järjestäytyä siihen Rio de Janeiron kaupunkiin. That means Rio, the city. Adopted the pseudonym of Confucius. He ottivat nimekseen, tai sanotaan, valitsivat nimekseen tämän Confucion. And transmitted instructive messages and valuable teachings. Ja he välittivät muille hyvin tärkeitä ohjeistavia viestejä ja arvokkaita opetuksia. In 1873, the group of Confucius 1873 tämä ryhmä Confucius perustettiin, which constituted the base of the tangible and determined work of Ismail at Brazilian ground. Ja se muodosti perustan ja tämmöisen konkreettisen taustan, joka vakiinnutti Ismailin työn Brasilian maaperällä. It was not just easy times for these pioneers. Se ei ollut siihen aikaan mitään helppoa aikaa näille pioneereille. Humberto de Campos continues. Ja Humberto de Campos jatkaa. The reality is that they fought bravely against the hostile opinion of the time. Totta oli, että heidän täytyi taistella hyvin rohkeasti sitä ihmisten vihamielisiä mielipiteitä ja heille päällään langetettuja pannoja ja loukkauksia. Against the anathema, the insult and the ridicule. Ja heitä loukattiin ja heitä pidettiin naurettavina. And even more against the reactionary waves of the dark areas of the invisible world. Ja he joutuivat myöskin kohteeksi jatkuville aalloille, jota vähemmän kehittyneet henkiset alueet heitä kohtaan harjoittivat. To rise high up the banner of Ismail. Ja jotta he pystyisivät nostamaan näkyviin tämän Ismailin esille tuoman lipun, as a rich source of light for all spirits. Jonka tuli olla lähteenä suurelle valolle kaikille hengille. Consolation for every heart. Ja jonka piti tuoda lohdutusta kaikkiin sydämiin. This book, Heart of the World, tämä kirja, Maailman sydän, is mainly about Brazil. Se kertoo pääasiassa Brasiliasta. But somewhere Humberto de Campos gave us some hints about what was going on in Europe. Mutta tietyissä kohdissa se kertoo myös vinkkejä siitä, mitä Euroopassa tapahtui. He continues. Hän jatkaa. While in the exterior, samalla kun ulkomailla, many companions of the spiritual caravan, monet tämän henkisen karavaanin osallistujista let themselves be carried away, antoivat itsensä pois vietäväksi
by innovations and experiences strange to the evangelical precepts. He antoivat itsensä tämmöisten outojen tutkimusten vietämäksi poistuen evankelisesta opetuksesta. But the group of Ismail hoped for an epoch of a more elevated and harmonious comprehension. Mutta tämä ryhmä Ismail toivoivat siihen oman aikaansa enemmän ylentyneitä ja ylentynyttä ja harmonista ymmärrystä. What could Humberto de Campos mean with innovations and experiences strange to the evangelical precepts? Ja nyt tulee mieleen kysyä, että mitä Humberto de Campos tarkoitti, kun hän puhui siitä, että nämä ihmiset tulivat pois viedyiksi evankeliumin opetuksista näissä poikkeuksellisten asioiden tutkimuksissa. I'll just take a kind of capturing a moment in time. Ja voimme palata ajassa taaksepäin, käydä läpi erästä tapahtumaa. And compare Paris and Rio de Janeiro year of 1875. Me tarkastellaan vuotta 1875. In Paris, this is 6 years after the disincarnation of Karek. Pariisissa, ja täytyy muistaa, että on 6 vuotta Karekin kuoleman jälkeen. There was big focus on so-called spirit photographs. Siihen aikaan toiminta keskittyi hyvin paljon valokuviin, joita otettiin hengistä. And the review Spirit Ja siihen aikaan julkaistu lehti Review Spirit was focusing increasingly on proving Spiritism. He keskittivät voimansa siihen, että toivat todisteita spiritismin puolesta. With science and irrefutable proofs. He pyrkivät tuomaan esiin kiistämättömiä todisteita ja tuomaan esiin tieteen hyväksynnän. This was under the direction of Karek's successor Pierre Gatin Leymarie. Ja tätä työtä teki muun muassa Pierre Gatin Leymarie. In 1875 it exploded a trial in the justice of in Paris 1875 tuli oikeuden istunto against Leymarie and photographer Edouard Bouguer. Ja siihen aikaan heidät haastettiin oikeuteen näiden kuvien väärintämisestä. And they were accused and sentenced in the court. Heitä syytettiin ja he saivat tuomion tuomioistuimessa. For producing and publicating the Review Spirit fraudulent spirit photographs. Jossa sanottiin, että he olivat olleet julkaisemassa vääristeltyjä valokuvia. Edouard Bouguet was, he really admitted to fraud. Ja tämä Edouard Bouguet, hän todellakin myönsi, että hän oli ollut väärentämässä niitä kuvia. But Leymarie was probably in good faith. Mutta Leymarie todennäköisesti hän oli vilpitön. But this trial created a massive negative publicity for Spiritism. Mutta sen jälkeen, kun tämä oikeusistuin oli antanut tuomionsa, niin se antoi hyvin negatiivisen valon spiritismille. In Rio de Janeiro, the same year, Samana vuonna Rio de Janeirossa Becerra de Menezes get to know the Spirit's book and Spiritism. Hän tutustui henkien kirjaan ja spiritismiin. And Becerra de Menezes, it turned out to become a really central figure. Ja siitä lähtien Becerra de Menezes on ollut yksi keskeisiä hahmoja. An important process of solidification. Ja hänellä on hyvin tärkeä osa ollut yhdistää ja vahvistaa. And unification of Spiritism in Brazil. Ja saattaa spiritismin perehtyneitä ihmisiä yhteiselle tielle Brasiliassa. Establishing a firm fundament with a key message. Ja hän oli luomassa perustavaa laatua olevia
osasi on the gospel ja hän toteutti tässä of love, elämässään of love and charity. evankeliumia, rakkautta ja hyväntekeväisyyttä. As I said, FEB was established in 1884. Kuten kerroimme, tämä Brasilian kansallinen spiritistinen järjestö perustettiin 1884 and still going strong today. ja se on tänä päivänäkin vielä erittäin vahva. And Becerra Jimenez became president in February 1895. Ja 1895 Becerra de Menezes valittiin tämän järjestön puheenjohtajaksi. He is regarded as Spiritism apostle in Brazil. Ja häntä pidetään spiritismin apostolina Brasiliassa. And is also called Brazil's Kardec. Ja sitä myöskin sanotaan Brasilian Kardeciksi. Okay, let's look a little bit closer at the 1870s, at the hard times of Spiritism in France. Ja tarkastellaan 1870-luvun tapahtumia, vaikeita aikoja Ranskassa. And this is a decade after Kardec. Ja se oli vuosikymmen Kardecin poismenon jälkeen. In 1870, the year after Kardec's disincarnation, Excuse me. in 1870, 1870, there were a new political climate in France. Ranskassa tuli esiin uusi poliittinen ilmapiiri. It was the start of the so-called Third Republic. Ja siihen aikaan alkoi niin sanotusti sanottu kolmas republik. Tasavalta. Kolmas tasavalta. And the first years was the government of moral order that was quite repressive. Ja tällainen moraalinen järjestys oli hyvin rajoittava. Was less tolerance. Siellä ei ollut mitään sallivuutta. For leftist inclinations. Leftist political landscape. Siellä oli vähemmän liikkumatilaa poliittisesti. And religious heterodoxy. Heterodoxy is the opposite of orthodoxy. Elikkä siihen aikaan esiintyi tämmöisiä erilaisia uskonnollisia liikkeitä. And this government was more pro-church. Government was more pro-church. Ja tämä siihen aikaan hallinnossa oleva hallitsija tai hallitus oli myötämielinen kirkkoa kohtaan. This meant for Spiritism harder times. Ja se tarkoitti käytännössä spiritismille paljon vaikeampia aikoja. During the 60s, it had flourished with Kardec. 1860-luvulla se oli noussut vahvasti esiin Kardecin aikaan. But already in 1870, the wind had changed. Mutta jo 1870-luvulla tuuli muuttui. And Kardec's successor, Leymarie, ja Kardecin seuraaja Leymarie, he really was revolutionary for the Second Republic in 1848. Excuse me? Leymarie was active in this revolutionary groups of the Second Republic in 1848. Tämä Leymarie oli tämän toisen valtakunnan yksi aktiivisia nostattajia. Member in secret political groups. Ja hänellä oli liitoksia salaisiin poliittisiin ryhmiin. And he was more leftist. Hän oli enemmänkin vasemmistopuolella. And he was also, as I said, looking for more scientific proofs. Ja kuten kerroimme, hän etsi enemmän tieteellisiä todisteita. Of the existence of the soul and spirit. Jotka näyttivät toteen sielun ja henkien olemassaoloa. This created some tensions. Excuse me? This created some tensions. Ja tämä tietenkin loi paineita ja
And many spiritists felt uncomfortable with this. Ja hyvin monet spiritistit tunsivat tilanteen hyvin epämiellyttäväksi. The increase in spiritist adherence stagnated. Ja se käytännössä jähmetti tämän spiritismin edistymisen. And this spirit photography trial in 1875 really intensified this problem of spiritism in 1875. Ja tämä valokuvan kautta tullut tuomio 1275-luvulla pahensi tätä tilannetta. And according to history professor John Monroe, ja John Monroen historian professorin mukaan it was not only the accusation of Le Marian Bouguet, kyseessä ei ollut pelkästään Le Marian Bouguetin syytös, but even as important was that many spiritists defended somewhat naively. mutta hän toi esiin sen, että jotkut spiritistit hyvin hyväuskoisesti puolustivat niitä valokuvia. This photographer Bouguet, even when he himself committed that he has made false Ja spirit photographs. vielä senkin jälkeen, kun tämä Bouguet myönsi näiden kuvien väärillisyyden. And this was like gasoline for media at the time. Ja siihen aikaan media käytti hyvin, se oli vähän niin kuin olisi heittänyt tulen bensaa. And there was really hard attacks to spiritists as being seen as almost dupes. Ja sillä leimattiin kaikki spiritistit hyvin tyhmiksi, hyvin ymmärtämättömiksi ihmisiksi. 31st of March in 1875. 1875. And that's the commemoration of the disincarnation of Kardec. Jolloin juhlittiin Kardekin syntymäpäivää. Before the trial, 800 believers gathered at the monument at the cemetery of Pere. Siihen aikaan 800 hänen ajatustensa